No niin, terve taas kaikille rekkaystäville, se on Klapa täällä jälleen ja nyt ollaan taas rekkailemassa ja kohta lähettää nimittäin keikalle. Täällä nyt ollaan niinku ihan pilkkopimmeissä paikassa, jossa täällä talon takana ja jäättiin viimeksi tänne Prestiin varmaankin, nyt ollaan sitten onlineissa myös, eli on se vaaratekijä, että joku ajaa meidän päälle, vähän niinku tuommoisia muuttujia matkassa, mutta joo. Mikä olisi meidän keikka tänään? Se on varmaan tuo. Niin päästään tuosta reunasta tuonne päin sisemmälle Ranskaan ja sitten olisi ensi keikka olisi vaikka tuonne alaspäin. En mä tiedä kyllä voiko mä mennä tuonne, mutta eikö voi, minä kyllä tuonne mennä. Italia en pääse, joo. Sveitsi olisi kivaa mennä, Itävalta olisi kivaa mennä, Unkarissa olisi kivaa käydä. Unkarissa mä olin niinku lomaan matkalla, se on hiihtolomalla tuolla noin. Siellä kävin ja näin. Mutta lähdetään tuonne noin, eli Nantesiin päin, Ranskaan. Ja jossa täällä on meistä tuo juttu, mä käyn tuolla tämmönen säiliö, okei. Okay. Ei tuokka säiliö, vaan tuolta takana on tuommoinen ihan perus juttu tuohon, okei. Okay. Mikä oli taas kuorma, niin en kyllä nähnyt, että mitä mä tohon... Mikä oli tuo niinku tavaran sisältö. Jotta paska se kuitenkin on. Noin. Oliko se F-ku tuonne, mistä näki tuon? Joo, kalapuikkoja. Okidoki, eli... Kalapuikkoja nyt lähdetään viemään... Nantesiin päin, joo. Nyt jos otetaan nuo... pitkät pois, niin ei tule sanomista. Koska saattaa tämä servu nimittää. Oi oi oi, nyt kato, nyt näin peilistä liian myöhettä osuuttaan tonne. Oho, vähän rupesin leikkaamaan liikaa. Nyt pitää tulla olla tiellä varuilla, että ei tule vaan kikkiä. Jos ajetaan niinku tuolla väärät valot päällä. Mutta joo. Jo täällä nyt päin mappia, ei varmaan hirveesti liikennettä oo. Niin ei nähdä varmaan kovin montaa pelaajaa, mutta ollaanpa onlineissa kuitenkin. Ja matkan pituus on 256, eli tänne ajetaan sitten silleen suht rajoitusten mukaan, kun tuossa äskenkin mentiin punaisia ja pääsyä muuta, niin nyt tästä lähti sitä ajetaan silleen rajoitusten mukaan. Näin, hiljasta on kyllä täällä päin maailmaa. Ei mitään niinku liikennettä. Joo, kaasua vähän lyyvään. Tulee nimittäin seuraava liikenneympyrä tästä näin. Elä osu se kolmi jo vähän raapasti. No, eikä se haittaa. Mutta ei vaan kuormasten vahingot, aika pitkältä vaikuttaa tuo kuorma. Tästä mulla on niinku vaan liian niinku jyrkät nuo ajolinjat. Varmaan tuo jälkimmäinen vaihtoehto on tällä hetkellä oikee. Mutta joudut lähettämään kaupungista pois ja eikö vaan kaasua vähän tähän ylämäkkeen, niin ei Volvo jää tähän kiinni sitten. Joo, tosissaan pitkästä aikaa rekkailen, tässä on aikaa nauhoittaa niinku yksi tai kaksi videoa, niin ajattelin, että kun mietin, että mitä nauhoittaisin, niin tuli sitten rekka mieleen, että en ole taikka ajanut taas vähän aikaa, niin mikäpäs tässä taas ajellessa. Ja taas liikenneympyrä. Näitä kyllä näköjään tällä riittää. Näin, mennään tää omaa kaistaa, vilkulla poistuttaa. Elää osu siihen. Tuo oli niinku... Tuon kuvakulman vika, kun piti ruveta kääntämään tätä, niin ei pysynyt mukana, mutta joo. Ollaan tyyliin nyt kolme kertaa tuo kuorma jo kolhittu. Toivon mukaan tuo työnantaja ei suutu meille tosta, kun tuo... peräkärry ottanut damakee. Silleen niinku pintanarmuja. Joo, tuleeko silta jopa? Tulee. Ui. Ja täällä päin kartta nykinä pelissä ajanut niin uutta maisemaa. Se on aina hyvää. Ei 90 saisi ajia, mutta... Niin, mennään vähän liinoppeutta, että se kiire on nytte. Varmi, kun on näin pimmetä, niin ei tuonne järvelle päin, eikä mihinkään muuallekaan. Onneksi, että nuo katuvalot on täällä ihan hyvät. Näkee se eteenpäin ajella. Onpa muuten jännä ajaa näin
hiljaa, nyt lähtee nuo valotkin pois, no niin. Nyt vähän pitkät päälle sitten. Tälleen 8-5 mennään, niin se on ihan hyvä vauhti. Tämmönen niinku perusrekkavauhti. Ehkä vähän kovempaakin jopa mennään, mutta... Antakee anteeksi. Rekat yleensä menee ottaa 80, hän ei paljon kovempaa edes kulee siitä. Ainakaan kaikki. Joo. 208 ja 207 matkaa. Joo. Hiljasta on ei tullut yhtä autoa. Tai niinku... No ei kyllä autoakaan, mutta ei kyllä rekkaakaan tullut vastaan. Että aika jännä. Tällä päivä varmaan ei muut pellat sitten ajele hirveesti. Se voi olla, että täällä on niinku tällä mapin reunalla, niin täällä porukka sitten viihy. Ja tykkää jäntä isoja teitä, mitä pikakeikkoja. Ennen sitä istutetta pitkin, niin sehän on niinku yleensä nopeita. Ja suoraan niistä pystyy aivan ylinopeittakin helposti, niin... Rahaa tulee. Tuo nyt niinku pelistä ei kyllä enää yhtään mitään. Taas vähän alamäkkeli niin voi ottaa kaasua pois. Ettei vaan mennä ylinopeutta. Laskettaa vähän nopeutta pois jopa. Noin, mennään alle 80. Nyt näköjään kaarttuu vasemmalle hirmumutka ja vähän ylämäkkeen. Voi pikkusen kaasuakin painaa. Näköjään polttoainetankki on hyvällä mallilla, ei tarvitse tankkailla. Firman tilikin on hyvin plussalla, 156 000. Tuo niinku summa on tuolleen yrityksen johtajan näkökulmasta tosi mehukas. Tietenkin meillä on velkaa, mutta se on niinku... Se on helposti hoidettavissa. Näillä tuloilla. Joo. Ja tie on niinku N165. Joo. Ja perillä ollaan siinä aamu 4 aikaa vähän ennen. 2:30 aikaa. Kyllä mennään vähän liian hittaasti. Voiskaan painaa. Nyt tulee joku pellaaja. Oi. Saksan poika ajoo siinä. Eli ensimmäinen pelaaja on nähty. Ja tämä on se Eurooppa 2, eli tämä on nyt tällä hetkellä aktiivisin servu. Ainakin ottaa 1500 pelaajaa oli. Ei silleen paljon, mutta nyt on niinku... Päivä ei ole niinku iltapäivä vielä niin edes. Ei sen takia. Kaikki ihmiset on töissä ja koulussa, niin ei pelatakaan tähän aikaan. Nyt on tämmönen työmaa täällä. Laskettaa vähän noppe. Toi miten ahas. Ei pelistäkään enää mitään. Joo. Siinä on tuommoinen. Onko mikä, että onko tuo nosturi vai? On näköjään joku nosturi tuossa. Harmiko on nyt oikeesti pimmeitä. Nyt olisi niinku kiva nähdä nämä maisemat täältä ihan kunnolla. Tänne kuitenkaan tulee varmaan eksymään kovin usein enää. Joo, työmaata on paljon. Tie on täällä remontissa, vai tuleeko tuo joku lisää kaista sitten? Vähän näyttää, että tulisi uusi kaista tuohon. Niinku tämänpuoleisen liikenteelle sitten. Nyt tässä ajetaan niinku väärää kaistaa tavallaan, mutta tää on niinku tähti tämmönen väli meille. Joo, se on vaan tuossa remontti, sit päästään takaisin tuohon. Tää on vauhtia pois. Näin. Se oli mukava tommonen pikkupätkä tossa. Mennään omalle kaistalle totta kai. Jos joku haluaa ohittaa ohituskaistaa pitkin, niin saa mennä. Ei oo minulta pois se. Joo, 120 matkaa. Ollaan reisun puolivälissä jo. Tälleen kun hittaisi ajelleen, niin tietenkin tuo matkakin sitten menee vähän hittaammin. Joo, vois vähän painaa vielä kaasua. En kehittää kuitenkaan 60 tällä ajella. Noin, nyt on hyvä vaatti. Tässä on 80. Joo, näköjään aika kova tuuli, kun noita tuulijuttuissa kahtoo. Oikealta tuulee, hirmu sivutuuli. Kohta varmaan rekka kyleillään tässä tiellä. Ois aika pahaa, kun tuuli kaata sekaan.
Kyllä niinku kova tuulihan niinku kyllä nyt horjuttaa näitä, kun se varmasti tuntee. Jos oikein semmonen myrskytuuli, niin varmasti tuntuu, kun se heiluu. Niinku puuskissa varsinkin. Mutta joo, en oo rekkamies. Ei oo mitään varmaa tietoa. Joo, pitäis tuolla nyt kyltissä lukkee sitten, mutta tuli joo. Saa huoltoasema ja parkkipaikka. Penkkejäkin löytyy. Joo, mikäs tuolla hohtaa tuolla eessä? Onko se vaan valaistu liikennemerkki sitten? Vai onko tuo UFO? Lentävä lauta on täällä. Ei joo, vaan tuommoinen merkki. Että tuosta voi poistua. Se vaan tuossa hohtaa kun valaakone. Tuu niihin omiin valloihin vaan. Tuolla on sitten tuo taukopaikka. Aika monen sokkelo kahtoo karttaa. No, mutta kohta ollaan jo perillä. Ainakin nyt reitin poista aika tylsä reitti, kun mennään tätä motaria pitkin vaan, mutta... Ihan hyvää korvausta, että saadaan kuitenkin, meillä on suunta tänne päin, niin se mä otan tämä keikka tästä välistä, oli se mä ottaa. Ja sitten voin se toisessa paikassa sitten määrän päässä niin kuin voidaan päättää se suunta toivon mukaan, mihin lähetään sitten. Niin kuin ihan olisi mennä sitä Ranskan rannikkoa pitkin alas. Se olisi se ihanne, mutta niinku, eihän sitä tiedä, mihinkä se tarjoaa sitä keikkaa aina. Joo, vielä viimeinen 60 kilometriä matkaa. Pöötti toimii, hyvä. Ja ylämäkkiin taas kaasua. On kyllä oikeesti ohjaamo tosi pimeä, en näe mitään. Valot vaan hohtamassa napeissa. Siellä on joku talo. Vau, vau. Ja taas kaarttuu. On tämä kyllä tämmöstä siksakkia tämä motari tällä nytte. Se näkyy määrän päivä tuolla kartassa vilahti tuolla oikeassa yläkulmassa. Eli kohta poistuttaan tieltä. Mennään kyllä vähän liian kovasti. Joo, laskettaa vähän nopeutta. Okei, nyt käännytään kohta sitten seuraavasta pois. 35 matkaa, eli saavuttaa ihan kohta kaupunkiin ja ollaan sitten perillä ja varmaan tänään sitten parkkeerataan se kuorma sinne ihan pakittamalla manuaalisesti. Nyt tässä on aikaa kuitenkin, niin ei ole silleen kiire mihinkään. Joo. Tänne vaan. Voisi ottaa no pitkätkin pois ehkä. No joo, entä tarvii mihinkään. No voitaan pitää, että näette paremmin, joo. Videon kannalta ihan hyvää. Mutta ei niinku välttämättä itse tarvitsisi tällä ajas. Ja näköjään taas kääntyy oikealle. Okidoki. Mennään taas vähän kovasti. Onko tämän pelin niinku vakionoppeiden säädintä? Onko tässä pelissä semmonen? Varmaan on. Voisiko 80 lukita ja mennä vaan täällä? Olis aika kovaa. Joo. Nantesiin päin siitä. Nyt tulee toinen rekka vastaan tässä jaksossa. Saatiin kaksi rekkaa tänne, joo. Ainakin näkyvissä aika vähän kyllä. Mutta hyvä, että tälläkin päin on noita rekkoja, että ei niinku ihan tarvitse itseään tällä ajella. Joo, Nantes löydetty ja nyt ollaan virallisesti kaupungin alueella täällä taajamassa ja siellä se vilkkuukin. Hetkinen, nyt on jo tässä liikenneympyrä nytten. Tullaan varovasti tähän, jos tulee joku teleporttaja tuohon eteen, niin muuten tulee ruumiita. Oi, meillä säätti tuo liikennemerkki taas meidän matkaan. Joo, se oli siinä se keikka. Ei ollut pitkä. Ui, täältä tulee rekka vastaan. On kolmas tähän jaksaa. Noin. Morjastettiin tööttäämällä. Meidän takallekin joku rekka näköjään. Tämä on varmaan vaikea kuin meillä. Mä en vois luulla, että se tekee samaa työtä nytten.
Näkö tuolla määränpäässä joku sininen täplä, silläkin on pellaa ja sitten... Joo. Eipä siellä mitään, vaan näkyy muita, kunhan nyt ei tule minun päälle. Toinen jää jonnekin, tuossakin joku. Oi. Menisin mennä ohi, katon tota rekkaa, tuli sen verran nätin näköinen. No, oli se on hiljainen tie, niin voi tuossa vähän koukkailla. Joo, näin saavuttaan perille ja Mersu-kauppas on löydetty, jee. Hipii. Ui, hyvin tullaan. Se oli mukava keikka. Tosi niinku tommonen rauhoittava ajo oli nytte. Yöaikaa oltiin liikkeellä. Nyt on tosi ahas tämä piha tässä. Pitää tää täältä asti leikata, niin ei suhteta tuonne kaitteeseen. Noin, enter. Nyt alkaa tämä sitten pellely tässä, että miten mä saan tuonne tämän kuorman laitettua. Minä en ole mikään paras pakittaa varsinkaan ohjaimen kanssa, aika hirveitä kyllä. On tuolla takana niinkö? Okei. Aika pahassa kulmassa on kyllä nytte. Nyt pitikö pitää tähän tämä kuorma kääntää tälle varmaankin. Ja nyt tässä suoristaa tähän. Oi oi, elää pompin nyt siinä. Ja sitä tällä lähdetään niinku pikkuhiljaa kääntämään sitä. Ei liikaa, koska se osuu tuohon. Pitää ottaa takaisinpäin, että menee vähän liikaa tuo. Liian paljon, tuon kyllä yköisäkin sai, se on niin paha paikka, mitä se näyttää tuossa. Tää vähän niinku... Muin. Vähän käännettänyt enemmän. Mutta harmi, kun tuolla on niin pimeä, mä näet, missä tuo reuna menee. Torsuu vähän tuonne seinään. Tässä voi jää vähän oikoon jopa. Vai mitä ootte mieltä? Eikö se näin menee just? Pikku hiljaa, ei se oo pakko kerralla sen mennä. Sehän voi vaikka 100 kertaa vääntää siinä. Oi hittoko. Meinaako liista, mutta kyllä se selvittää. Kuorisetaan nuppi tuosta noin. Mikähän onkaan ratti. Tää on vaan tälleen niinku pikkuhiljaa. Ja näette vaikka en olekaan mikään rekkakuski, niin kyllä tämä onnistuu tälleen kun runkkaa tämän tähän. Eikö se mukaan oo siinä? Tää helvetti tämä pomppii täällä. Enkö mä tuu ottaa väärin? Tärisee tuo. Kun on krapulla tällä rekalla nytte. Ja mä otan tuossa nyppylään päälle, siksi se pomppii tuolle. Niinku miksi ei mukaan riitä tuo? Niinku miten kauan se pitää saada? No niinku tässä täydellisesti melkeinpä parkissa nytte. Mä suoristetaan tämä rekka tälleen tähän sitten, jos ollaan niinku liian... Lähellä täällä. Nyt! Se oli siinä, joo. Oltiin vaan liian lähellä. Piti pakittaa metri pari. Joo, se oli siinä. Se oli hyvä peruutus tuo. Vaikka nyt olikin vähän tuommoista hakemista, niin se saatiin silti siihen ruuhtuun. Oon tyytyväinen. Saatiin bonus, kun ajettiin se itse, ohjastettiin tuohon itse. Olla ammattikuski, jee. Ja saatiin leveli. No niin, nytten. Niin kuin näyttää, varalliset aineet on täynnä, sitä on pitkä matka täynnä. Mikä jos meidän olisi varmaan arvo kuljetusta, niin saadaan niinku luottoon uistakin päin. Se oli siinä. Kiitoksia kaikille, nyt oli tosi hyvä jakso. On itse tyytyväinen tähän lopputulokseen. Vaikka nyt alussa vähän hipaastinkin tätä liikennemerkkiä, niin se ei ole maailman loppu kuitenkaan. Mutta joo, kiitos kaikille, ja näkemiin.